Terve! Se on taas uusi päivä ja uudet hommat. Jos huomenna olisi toi sahauspäivä, niin tänään pitäisi kuskaa noit tukkeja tuot sen sahalle. Saha on tossa. Mitähän se on? Parinkymmenen kilsan päässä. Me pitäis Seturin kanssa kuskailla niitä. Tää on huono, kun tää kulkee vaan 20, niin hetken aikaa saa jurnutella. Tonne vaihoin eilen noit paluuletkuja, kun mä vähän vuotin. Niin. Nyt ne näyttää kyllä ihan kuivilta kaikki. Ei sit tuu mitään yllätyksiä tien päälle. Joo, ei kai siinä. Aletaan lastaamaan. Se on kuorma täys. Pitääkö me laittaa ilmaa vielä renkaisiin lisää? Näyttää näin takimastaankin vähän tyhjältä. Ainakin tää. No, täytyy peruuttaa tonne lähemmäs ja laittaa vähän ilmaa. Samaan sitoo noin kiinni ja ruuvaa valot kiinni tänne perään. Joo.
No niin, joka nyt olisi kaikki. Lamput on kiinni, kuorma on kiinni, renkaas on ilmaa. Tässä kompura hana kiinni. Tässä kello on 11 jo. No, ei kai siitä. Lähdetään katsoa, miten palmsi kestää. Laittais kone käyntiin ja mä käyn vielä yhdistää noin takavalot tuolla. Sitten lähdetään liikkeelle. No niin, sit meillä on kaikki vissiin valmiina. Traktori on löpöö, renkas on ilmaa. Tukit on kyydissä, maat on päällä. Ei kai siihen. Lähdetään kattoo miten meidän käy. Päivää. Nyt on noin puutavaratkin haettu. Sitten tuli jonkun verran lautaa ja lankkuu. Tää on vähän niinku täyslaidallinen, voisi sanoa. Siinä on viljakärjellä pikkasen kuormaa kyydissä. Täällä on 5 tuuman lankkuu, 5 tuuman lautaa. Sitten on 7 tuuman lautaa. Jossain kohtaa oli 10 tuuman lautaa. Missään kohti ne oli. No, oli missä oli. Sitten on 4 tuuman lautaa ja vähän rimoi tuolla päällä. Tuolla on 10 tuuman laudas. Ne on pikkasen paksumpiakin vielä. Ja sit tuolla on pari 7-7.
Nää on niinku aika makeen kokoisia parrui. Näitä tuli nyt 12 kappaletta. Yksi otti vähän osumaa tuossa lastatessa, mutta se haittaa. Tuolta näkee, että lohkes pikkainen pala. Taas valot talteen. Nää on kyllä hyvät nää magneettivalot. Saa tonne puitten päähän kiinnikin. Tavallaan laillinen kuori. Sitten pitäisi alkaa tuot kaivaa toi lana esille. Ensin siirtää nämä säkit pois eestä ja lanaa tähän kärrin kohdalla semmoisen hyvän paikan taapelille. Tähän kun ne laittaa, niin sitten ei noin talveltuu noin lumettuat katoltakaan siihen päälle. Joo, sellaista.